No niin. Tuu rompi täyttää kuvaa. Tarvii muuta saa. Niin mä odotan kuvasit, kun sä siellä... Jansku. Mä odotan kuvasit, kun sä siellä katoo. Mä yritän katsoa tästä läpi, vaikka tässä on edes. Antakaa minunkin olla tyhmä. Ai mitä? Nää kuvat vai? Katsotta mun kameralla. Näette kyllä. Ollaanko tapeltu täällä ollenkaan? Ei. Jos oltais, niin sit YouTube olisi voinut laittaa sen, olis poistaa mun tili. Tämän väkivaltaa. Hyvä. Niin. Mitä sanoit? Miksi ei uspi ole? Millainen uspi sinä? En minä tiedä. Mulla on koton noin jo. Joo. Mitäs Turo laittaa? Kato kaikki. No niin, tarvitsen. Mä ne huutan sen kameran tänään. Meidän kamera et saa. Se meni kaikissa 4:16 läpi. No niin, tarvitsen huutan sen. Älä! Nelosko pääsee koska tuon? Ärsyttääkö tää? Kamera pidä. Ei tätä tarvii enää tätä juttuja. Tarvii. No kun mä pistetään tohon noin katon. Nyt tää saa vapauden. On hyvät viritykset. No. Ensi viikolla taas. Mitä vittu? Tulla muuten uudestaan. Täytyy katsoa nyt. Ai mut ei pääse. Mä pääsen. Enkä mä enkään usko. Tuomo heti. No. Mistä nää viikolla? Kenen auto? No niin! Tämä on kuudessa. Ei! Ota ytäs jäänyt päkkiä. Hirsikin sääntö. Syödä se. Kovisi nyt eikä se. No niin, tarvitsee huutaa saatana. Mihin mä ammu? Ammu taulu. Piu. Ei tuu ääntä. Ei tuu ääntä. Sitä laittaa. Katsotaan, osaa Jansku laittaa sen. Tuleeko tästä? Piti siitäkin sit äänestä. Eiks sinne mitään piippu? Täytyy koittaa. Tää on mun auto. No älä! Se puluu perseeseen. Hiukan liivit kättä, niin hyvin se puluu perseeseen. Älä! Ah, mutta tonne niin se kuuluu. Nyt Jansku kuvaa lujaa. Ei tätä kuulla. Vittu. Eikö se ole ärsyttävä? Mulkku. Juu! Kuuluu saatana vaan. Katsotaan se Jansku kuvaa. Turoa taas. Varo. Odot. Tää on ihan kuuma tää kamera. Mennään akkuukin ihan vituusti. Jansku! Siepa. Ai lähes tää. Minne? Jonne. Teräsmiestä.